Huhhuh, aikamoinen vuosi ollut tää 2016. Jos sä oot vasta lähiaikoina löytänyt mun kanavan, niin tää on nyt on hyvä video sulle. Sä näet vähän, että miten mä oon tän vuoden aikana tehnyt. Muun muassa mä oon rikkonut mun vanhan modeemin. Mua on lyöty kermavahdella. Noni. Tästä tulee mukavaa. Noni. Mä oon ollut metsästämässä pokemoneja. Selvä merkki jostain. Ja mikä hurjinta, mä olin ulkona, kun oli pimeetä. Niin, jatkakaamme matkaa tonne lentokentän uumeniin, mutta ette varmaan näe mitään, näitä pelkkää mustaa, mikä on vähän sääli. Varmasti moni teistä luulee, että mä aloitin YouTuben silloin, kun mun eka video tuli tälle kanavalle, eli tämän vuoden huhtikuussa. Se oli oikeastaan mun eka suomenkielinen video. Minä, Joona, aloitin YouTuben vuonna 2011. Ja oikeastaan tässä videossa mä kerronkin, että miten mä niinku sieltä 2011 vuodesta pääsin tähän 2017 vuoteen niinku mun YouTube-tarina. Tässä pieni esimaku mun ihan ensimmäisestä videosta. Vielä ennen kuin te näette mitään, sanon, että se video on häpeäksi mun suvulle ja se vie 2 megaa. Tässä se on. Tuon mestariteoksen nähtyänne varmasti ajattelette, että miten tuo Joona oli jo noin lahjakas ja noin nuorena. Tässä on todiste, että en ollut kovin lahjakas. Henkilö nimeltään Kissan Viikset on kommentoinut ihan paska 5 vuotta sitten ja minä vastasin erillisellä kommentilla, sä oot homo, 2 vuotta Kissan Viiksien jälkeen. Selvä todistusaineistoa, että mä en ollut kovin lahjakas. Kelätässä mä aikaa eteenpäin. Tulee 2 kanavaa vielä tän äskisen lisäksi ennen Jonasta. Ne 2 kanavaa ovat Jones Mannetin ja Jones 2. Mun läppäri, missä luki kaikki mitä mun pitää sanoa, niin se näyttö samoin just. Mä oon vihanen. Ensimmäinen näistä 2 kanavasta on Jones Mannetin, jonka mä loin mun yhden läheisen kaverin kanssa vuonna 2012 vuoden lopulla. Jones Mannettimeltä te löydätte muun muassa seuraavat videot. Black Ops Campaign, Vorkuta Out of Map ja Black Ops Zombies, The Reese, Glitch. Jossa alussa näkyy kaverini TV ja mä heijastun puhelin kädessä. Ja kuten varmaan arvata saattaa, nämä videot olikin ajan hittejä. Ne olivat siellä ihan niin kuin YouTuben niin kuin ylhäällä. Siis muun muassa 68 näyttökertaa ja 1 dislike. Huikea. Sitten tulee tää toinen kanava, Jones 2, minkä mä loin tän saman kaverin kanssa. Jones 2 taas nosti tasoa taas hitusen korkeammalle. Muun muassa näillä 2 videolla. My new outro. Ja The Elder Scrolls IV Oblivion Vakthrokt Part 2 Kings Amulet, jolla oli mahtavat 2 likeä ja 9 dislikeä. Siitä 2 vuotta eteenpäin päästäänkin jo melkein nykyaikaan. Päästään vuoteen 2015, eli tän Jonas-kanavan alkuun. Ja siinä näettekin mun ekan videon kuvauksen ja milloin se tuli. Ja tästä 1,5 vuotta eteenpäin, niin mä aloin ottaa niin YouTubea vähän vakavammin ja mä aloin puhumaan mun videoissa. Tässä pieni näyte. Hi, welcome to my new series From Noob to Master in PKing. So, I didn't make... Siis jonkun aikaa mä tein tämmösiä videoita, että mä puhuin niissä englanniksi. Ja sit tulikin 2016 vuoden huhtikuu, jolloin mä aloitin suomenkielisten videon teon ja mun kanava lähti nousuun. Tiedän, että mä en ole kovin aktiivinen nyt 2 kuukauteen YouTubessa. Ja mä oon yrittänyt kovasti miettiä, että mitä kuvata ja yrityksiä onkin ollut. Enemmän kuin te uskottakaan. Oikeastaan kaikki tää alkoi siitä, että mä en ollut aktiivinen, kun Halloweenina mä... Mulla oli special kirjoitettuna, mä oon tehnyt niinku Halloween specialin. Ja sitten mä pudotin mun kameran lattialle ja tarkennus meni rikki. Ja mä en voinutkaan kuvaa sitä videota. Siis mulla on aika kovat kriteerit mun päässä, että miten hyvä sen videon pitää olla. Mä voin laittaa sen YouTubeen, sen pitää olla 4K Ultra HD ja Super Awesome, että sen pystyy niinku laittaa YouTubeen. Kiitos tosi paljon, kun katsoit videon loppuun. Ja nähdään ikinä, mihin tulevaisuus mut viekään.